järveli löytyi taas ja laturikin siihen. Mä näytän teille tosi makeen maiseman. Mä ollaan kuvaamassa opetusvideoa paloturvallisuudesta. Ja tätä Ville tekee sen. Ville on mun kamu tuolta Turusta. Nyt tosin ollaan Helsingissä. Tää on ihan sika ihana. He tuolla valmistelevat. Mä koitan tälleen vaivihkaa näyttää. Mä saadaan tästä ihan rehellinen, että mä olen niin kuin äliä komiikka. Siinä on vähän helvetin vaikeeta olla virallisia. Yritätkö sä sit niinku olevias laittaa tätä, Mira, kun sä oot parempi hästäämään? Joo, mä niinku yritän. Ja sit sä niinku vaan joo. Mä vaan neuvon tälleen vierestä. No se on sun rooli. Niin. se on sun tehtävä. Okay. Joo, tässä oli Ville. Ville on tässä. Moi moi. Ville joo. Tekee tämmöstä no hätä opetusvideoa ja me ollaan tässä sitten niinku mukana. Joo. Ei muuta kuin ryhdytään hommiin. Mut Miralla on nyt meikki, niin mä voin kuvaa sitä. Otas nyt täältä kuule näin. Eli tässä on tää Mira-luoti. Se on tää taas jälleen. Että mulla on sormi edessä. Nyt ei oo enää kesä ja syys on tullut ja tehnyt meistä höppäniin. Ja rakkautta on ilmassa. On. Linnut lentää. Tuolla valossa jossain. Ei muuta kuin me ryhdytään hommiin. Tänään on bänditreenit. Kohta pääsette sinne kurkkaamaan. Jipi! En